Hyvää huomenta aamukatsauksen lukijat, Inderesin kuulijat. Istutaan Juhan kanssa Inderesin keittiössä, missä puhutaan tuloskausi ennakosta. Käydään tällä videon läpi ihan pääodotukset ensimmäisen kvartaalin osalta. Ja sitten puhutaan Juhan kanssa loppuvideolla vähän, missä pörssissä mennään isossa kuvassa, mitä pitäisi piensijoittajan tai yksityissijoittajan ajatella tästä alkuvuoden kurssiheilahteluista. Mä ajattelin ihan ensimmäisenä niin pääpiirteittäin, minkälaisia odotuksia meillä on ensimmäisestä kvartaalista? Pääpiirteittäin, niin itse asiassa tuloskasvu tulee hidastumaan selvästi viime vuoden lopun vahvoista lukemista. Me odotetaan noin 3% liikevoittojen mediaanikasvun olevan noin 3%. Eli mediaani, eli jos kaikki yhtiöt olisi yhdessä pötkössä, ottakaa se keskimmäinen sieltä, niin se olisi niin kuin mediaani. Juuri näin. Ja suunnilleen saman verran itse asiassa liikevaihtojen kasvuaan, eli marginaalien me ei odoteta enää oleellisesti paranevan, missä sitten on taustalla kustannusinflaation hiljalleen tapahtuva nousu, ja toisaalta sitten nyt euron vahvistuminen tulee vastaan koko ajan enemmän, koska suojaukset alkaa purkaantua, ja itse asiassa jos me katsotaan niin kuin Q1-vertailukauteen, niin silloin oli euro ihan alhaisimmillaan oikeastaan 2010-luvulla. Okay. Silloin puhuttiin vähän niin kuin sitten voidaanko mennä jopa pariteettiin ja nyt ollaan tietenkin ihan eri lukemissa. Näinpä se, että kimmottiin, että työpäiviäkin on tainnut tällä kvartaalilla edes olla vähän vähemmän kuin viime vuonna. Just näin, eli viime vuonna on myös erittäin vahva vertailukausi, sillä oli yli 14% tuloskasvu, siis tämä liikevoiton kasvu jälleen. Se on itse asiassa paras lukema, mitä meillä on ollut tässä meidän datasarjassa. Ja siihen osittain johtuu se, että silloin työpäivien määrä oli hieman suurempi, mitä edellisenä vuonna, ja nyt se taas vähän normalisoituu. Eli siinä liittyy tähän pääsiäisen siirtymiseen periaatteessa nämä työpäivät, ja palvelualoilla vaikuttaa merkittävästi. Joo. Miten, haluatko nostaa jotain yksittäisiä sektoreita ihan muutamilla sanoilla, mitä odottaa jotain sektoreilta? Noin yleisesti voitaisiin sanoa, että hyvin laaja-alaista jälleen pitäisi olla tämän, että enemmän on aina yhtiökohtaisia ongelmia, jos siellä tulee heikkoja tuloksia. Mutta siis metsäsektori erittäin vahva, siellä on kysyntä vahvaa ja se on, näkyy myös hinnoittelussa, eli tuotteiden hinnoissa ja sitten sitä kautta niin koko sektorin pitäisi olla erittäin vahva. Konepajoissa itse asiassa tilausvirta niin ei ole ollut mitenkään erityisen vahvaa nyt, että siis näyttää, että tilaukset edelleen kasvavat, eli suunta on oikea, mutta ei toisaalta mitään sellaista ilotulitusta, mitä ehkä on toivottu ajatellen tätä talouskasvun vahvuutta nyt yleisesti. Kuluttajasektori yleisesti hyvä, mutta sielläkin on taas toiset on oikealla puolella murrosta ja toiset on vähän väärällä puolella. Ja sitten teknologiasektorilla niin pitäisi olla kysyntätilanne erittäin hyvä, siellä on vaan ongelma se, että osaajia ei löydy enää oikein, että siellä nähdään sellaista nousukauden tunnelmaa. Oireilua, kun ei löydy työntekijöitä enää töihin. Aika harvinainen tilanne sinänsä, jos ajatellaan tätä viimeistä 5 vuotta, että ei ole paljon tällaisia asioita puhuttu enää. Ei ole hirveästi puhuttu. Miten toi kustannusinflaatio, jos mä voisin kysyä nopeasti, että siitä me ollaan puhuttu jo reilu vuosi, että sitä näkyisi, niin millä sektoreilla tai minkä yhtiöiden puolesta sitten eniten huolissaan tästä, millä on niin vaikeuksia siirtää kasvavia kustannuksia hintoihin? No siis siinä on tietenkin just se hinnoitteluvoima, mikä tulee, että mitä pulkimpi sun tuote, eli tällainen, milloin eniten vaihtoehtoja sinänsä, jolla ei suuria eroja, niin sitä vaikeampi sitä on siirtää hintoihin niitä nousevia kustannuksia. Sitten jos ajatellaan, että mitkä kustannukset nyt kasvasi, niin ehkä ne on just siellä IT-osaajien puolella palkkakustannukset, tulee kilpailua niistä, niin voi olla, että siellä nähdään merkittäviäkin nousuja. Niin kuin tämä on hidas prosessi sinänsä, että tässä ei ole mitään semmoisia hurjaa jureita, että nyt tämä niin kuin spaikkaa, mutta koko ajan suunta on siihen suuntaan, että nousussa ollaan. Hypätään tästä yhdestä kvartaalista isoon kuvaan, koska siitähän me kaikki pidetään. Alkuvuonna on ollut aika voimakastakin heilahtelua kursseissa syystä ja toisesta, niin mitä ajatuksia on sus herättänyt? No mun mielestä edelleen toistetaan se, että paluu normaaliin. Viime vuosi oli täysin poikkeuksellinen. Noustiin käytännössä semmoisella kauniilla käyrällä koko ajan ja oikeastaan yhtään suurempaa korjausta ei tullut siinä. Eli se oli täysin poikkeuksellinen. Volatiliteetti oli historiallisen alhaalla. Nyt ollaan palattu normaaliin. Siellä on poliittiset riskit nostaa päätään, puhutaan kauppasodasta. Siellä on kaikenlaisia muita tekijöitä myös, mutta kyllähän me nähtiin vuoden alussa sellainen piikki niin kuin innostumisessa sijoitukseen. Se on aika sellainen parabolinen. Se näytti, että se lähtee ihan kokonaan käsistä. Ja sitten sekin tietenkin vaikeuttaa, että tiedätkö, kun osakkeet on kalliita ja sinne on kaikkea hyvää hinnoiteltu, niin se ei tarvitse loppujen lopuksi kovin suurta asiaa, että se lähtee kääntymään. Ja sitten niitä negatiivisia tekijöitä on kyllä tullutkin paljon. Että sinänsä paluu normaaliin
ja talous edelleen jatkaa hyvällä mallilla. Jos siellä sitten rupeaa näyttämään heikommalta, niin sitten meillä on taas ongelmia. Aivan. Noihin arvostustasoihin vielä sanoin, että osakkeet on kalliit, siitä me ollaan puhuttu pitkään, mutta jos niin kauan kuin tämä tuloskasvu jatkuu näin voimakkaana, niin tuskin niitä voi pitää mitenkään överikalliina siinä mielessä. Niin siis itse asiassa vaikka meillä on pieni liike nähty vaan Helsingin pörssissä, niin kuin ehkä enemmän jos puhutaan SP500 tälle Yhdysvaltain pääindeksistä, niin siellä on kuitenkin tultu 10% sieltä huipuilta alas ja sitten samalla tuloskasvuennusteet on itse asiassa nousseet. Niin jos me katsotaan nyt niin kuin tämän vuoden EPS-ennusteella SP500, niin se ei enää ole niin kuin kaukana siitä tasosta, mikä se historiallisesti on ollut. Historiallisesti se, jos katsotaan viime vuoden tuloksilla, niin silloin se on edelleen erittäin kallis, mutta sitten jos katsotaan tämän vuoden forwardilla, niin se on hieman yli keskiarvon, mutta ei enää oleellisesti. Eli ei kannata niin kuin siihen, että jos tuloskasvuodotukset toteutuisi sekä Helsingissä että Yhdysvalloilla, niin ei arvostuskertoimet olisi enää sellainen suuri ongelma. Mutta se vaatii tosiaan sen, että se tulee sieltä läpi. Okei, siinä on pieni jos. Joo. Onko ihan viimeisenä pointtina tähän videoon, niin kun aina puhutaan arvostuskuplista, mutta ehkä sijoittaja joutuu myös miettimään välillä, että onko yhtiöiden tuloksentekokyky varsinkin Jenkeissä, niin se on aika elevoitunut niin sanotusti. Kyllä se on. Se on lähellä historiallisia huippuja ja yleisesti niin erinomaisessa tuloskunnossa ovat myös niin kuin Yhdysvaltain niin kuin laaja-alaisesti, että siellä ehkä jotkut yhtiöt poikkeaa sieltä, mikä pieni pointti, minkä haluan tähän ottaa, että kun me hyväksytään hurjia kertoimia vaikka Amazonille ja se voi olla ihan perusteltua, mutta sitten me ei oteta sitä oikeastaan pois sieltä niin kuin Amazonin murskaamista yhtiöistä. Eli siis siellä on kuitenkin kohtalaisen normaaleja arvostuskertoimia. Ja jokuhan tässä yhtälössä ei kaikki voi olla voittajia tässä murroksessa, tai edes pärjätä sitten normaalisti, että joltain se on aina pois. Tämä nyt meni vähän sivuraiteille, mutta noin yleisesti, hieman ehkä tulee mieleen aina sitten ennen finanssikriisiä Helsingin pörssi, erittäin hyvä drive koko ajan, konepajat teki historiallisen hyviä kannattavuuksia ja itse asiassa arvostuskertoimet oli varsin maltillisia. Ei maltillisia, mutta ei kuplassa missään nimessä. Ei missään nimessä. Ja sitten kuitenkin e-komponentti tuli sieltä niin kuin kivenä alas. Okei, eli yksityissijoittaja nyt tavallaan sen lisäksi, että kannattaa tietysti vähän murehtia arvostustasoja, niin miettiä teidän omien niin kuin yhtiöt, jotka on salkussa, niiden tuloksentekokyvyn kestävyyttä myös heikommassa suhteessa, jos semmoinen tulisi. Se on juuri näin. Mä itse seuraisin edelleen sitä tuloskasvua, että miten se tulee. Nyt tosiaan Q1, se ei ole vielä sellainen niin kuin kauhean merkittävä siinä mielessä, että se on monille heikoin kvartaali. Ei anna välttämättä sitä kokonaiskuvaa siitä vuodesta. Varsinkin kun ottaa huomioon, että toi 3%, niin sehän ei niin kuin riitä mihinkään, mutta siellä on se vahva vertailukausi ja muu. Mutta sitten kun katsotaan näkymiä ja miten se koko vuoden ennuste kehittyy, niin se on erittäin tärkeää, koska osakkeet on kohtuullisesti hinnoiteltuja, jos ne tuloskasvu tulee läpi, jos se ei tule läpi. Ja varsinkin jos talouskasvunäkymät lähtisivät nyt heikentymään, siellä on ollut pieniä heikkouden merkkejä viime aikoina, niin sitten tämä osakemarkkina näyttäisikin yhtäkkiä jälleen kalliilta. Jep, eli terveiset pörssiin, se on tulos tai ulos kirjaimellisesti. Joo, hyvin sanottu. Kiitos. Kiitos Juha hyvistä kommenteista. Toivottavasti myös katsoja, että te saitte tästä paljon matskua irti omaan sijoitustoimintaanne. Eiköhän tässä vaiheessa meidän puolesta kaikille oikein hyvää päivän jatkoa ja tuloskausi starttaakin itse asiassa ensi viikolla, ellei tätä Admicomin viime viikkoista tulosjulkistusta lasketa jo epäviralliseksi startiksi. Mutta hyvää viikon jatkoa.